liikkeelle. Ja nimenomaan sitten se, että luvitetaan ne rakennusluviin eikä toimenpideluvi, jossa meillä on mitään katselmuksia ja on paljon kevyempi menettely. Se ei oikein käy tähän terveydensuojelun ajatteluun se toimenpidelupa. Se oli tuosta edellisestä esityksestä. Eli rakennusluvissa on kuitenkin lupaehtoja ja kaikki avoimia ja sitten tarkastusasiakirjat on todennettavissa sieltä kaikkien nähtävillä ja loppukatselmukset, että se tuo sitä laatua ja se julkisuus ja avoimuus tähän asiaan. Joo, meni ehkä vähän ohi mun teema, mutta tästä julkisuudesta ja avoimuudesta, niin se oli kyllä vähän yllättävää tässä meidän case-tapauksessa, että siellä oli siis linjattu niin, että kaikki korjaussuunnittelut, kaikki materiaalit oli avoimen verkon puolella. Muuten kyllä haastattelututkimus osoitti sen, että ei niitä sieltä juuri kukaan ollut katsonut. Ja sitten kun katsottiin verkon laskureita, niin ei sielläkään oltu sitten hirveästi käyty. Eli nyt mä vielä painotan sitä, että se kasvokkainen viestintä, se vuoropuhelu, se keskustelu työpaikoilla ja se työnantajan niin kuin oikeasti johdon läsnäololla se vastuunoton näyttäminen, niin se on hirvittävän tärkeää. Samaa mieltä. Täällä nousi kaksi kättä vielä. Meillä olisi vielä yksi esitys jäljellä, mutta annetaan pikainen kommentti. Lyhyt kommentti vaan siitä nuolihässäkästä värikuvista ja muuta, niin sisäilmayhdistyksen sivuille varmaan tulee, niin ei tarvitse kotikylällä piirtää niitä kynällä. Niin niitä pystyy ikään kuin hyödyntämään, mitä oli ne sinun itse lisäfläpit, eikö näin? Niin, eli ne pitäisi laittaa yksi yhteen sinne silloin. Joo, koska tuohon materiaaliin ne ei voi. Mä voin toimittaa jälkitoimituksena, kyllä. No täältäkin hyvin lyhyt kommentti. Todella hyvä ja haastava esitys, mutta viestinnän ammattilainen näihin meidän juttuihin mukaan, mistä pahalaisista se saadaan, se viestinnän todellinen ammattilainen. Yleensähän kaikilla kunnioituksella siellä on meitä insinöörejä, siellä on asiansa osaavia, joilla ei välttämättä ehkä se viestinnän ammattilaistaito ole kovinkaan hyvä. Jos mä tähän kommentoin, niin silloin täytyy tietenkin katsoa, onko siellä organisaatiossa viestinnän ammattilaisia. Ja jos on, niin ne integroidaan välittömästi tähän prosessiin. Ja silloin heillä täytyisi olla viestinnän suunnittelutaidot. No, ne joskus vähän vaihtelee organisaatiokohtaisesti, mutta sitten kuitenkin puhutaan niin kuin aika isoista asioista, niin jos ei sitä omaa osaamista ole organisaatiossa, niin silloin yleensä sitä osaamista hankitaan. Eihän siellä ole sitä laadunvarmentajaa tai jotain muutakaan spesialistia, niin silloin se täytyy hankkia se viestinnän ammattilainen. Siinä on aika isoista asioista kuitenkin kyse. Ja niin kuin mä sanoin, niin viestinnän suunnittelu ei ole rakettitiedettä. Aika pienillä ponnistuksilla päästään jo hirveän paljon eteenpäin. No niin, kiitoksia. Jatketaan sitten tätä meidän aamupäivää ja mennään viimeiseen esitykseen. Eli nyt meille tulee paikalle Markku Heinonen Oulun rakennusvalvonnasta. Hän on työryhmässä tehnyt yhdessä Timo Kauppisen kanssa tätä esitystä, eli sisäolosuhteiden toimivuuden varmistaminen mittauksilla. Ole hyvä, Mark. Joo, hyvät kuulijat, kiitoksia kutsusta tähän tilaisuuteen. Ja tosiaan nyt tulee tässä tämmöinen yksi perusjuntti insinööri, joka ei ole viestinnän ammattilainen, mutta yrittää sitä aina joskus harrastaa kuitenkin. Elikkä minun oma tausta on siellä rakennetekniikan puolella ja 15 vuotta sitten rakennusvalvonnassa. Ja näissä pääasiassa tällä hetkellä näissä kehityshankkeissa, esimerkiksi tässä kuivaketjun kympissä. Sehän on mitä suuremmassa määrin viestintää se asia. Elikkä sen tiedon, mitä meillä on hallinnassa, niin sen siirtämistä kentälle. Ei niin, että me tehtäisiin uutta tutkimusta ja tietoa, vaan vietäisiin sitä oikeaan paikkaan. Ja tietenkin surullisena itse huomaa aina, että tässäkin näin kahden päivän aikana tulee niin paljon uutta tietoa, jota ei varmasti ehdi enää opiskella itse. Eli tämmöinen insinööritausta ei riitä, ei riitä aika niin kuin kaikkeen. Mutta miksi mä oon tässä nyt tällä hetkellä, niin Timo Kauppinen on Japanissa ja hän ei ole ensimmäistä kertaa ulkomailla, eli häntä on vaikea saada Suomesta kiinni. Ja mä oon itse Timon kanssa tehnyt yhteistyötä reilun 10 vuoden ajan ja
ollut erinäköisissä projekteissa mukana ja tuota, tällä hetkelläkin ollaan tässä tiiveysmittauslämpökuvaustyöryhmässä, mikä on Suomessa pystyssä. Ja tuota, sitten on saanut hänen kanssa tehdä muutamia tämmöisiä artikkeleita ja julkaisuja erilaisiin yhteyksiin, että sillä tavalla on ollut antoisa yhteistyö hänen kanssaan. Mutta tähän tämän päivän aiheeseen, niin tuota, tässä on muutama omakin dia laitoin tuohon, jotka ei ollut siinä teidän vihkossa, mutta tuota, ei monta. Tämä aihe on tämmöinen kuin sisäolosuhteiden toiminnan varmistaminen mittauksilla. Ja tässä on nyt ihan pikaisesti tämmöinen, mitä eri asioita liittyy meidän sisäilmastoon. Siellähän on valaistusta, ääntä, ilmanlaatua, lämpöolosuhteita. Pääsääntöisestihän me normaalisti mielletään noille yleisiä, että meillä on tarpeeksi lämpöä ja ilmanvaihto on riittävä. Eli tuo mittari, mikä tuollakin yhdellä osastolla, teknokaloriosastolla on, niin se näyttää sopivia lukemia. Mutta siihen liittyy, niin kuin näette, paljon näitä muitakin asioita. Ja yhä enemmän, jotka tulee jatkossa niitä sinne tulemaan. Ja sitten se, mikä sen määrittelee, niin se on se rakennuksen käyttötarkoitus. Ei niinkään säädökset, vaan pitää lähteä nimenomaan sieltä käyttötarkoituksesta. Säädöksethän on tietenkin myöskin mukana siinä sitten. Ja sitten rakennus on jonkinlainen prosessi, jonka olosuhteita, tai lopputuotteena on sopivat sisäolosuhteet. Eli sehän voi olla, joskus me tarvitaan telttaa, joskus me tarvitaan rakennusta ja joskus on riittänyt sopivaksi luola. Sitten jos ajatellaan tätä lämpö- ja sisäolosuhteiden hallintaa, niin tässä on nyt esimerkkinä toimistorakennus. Meillähän rakennuksissa puhutaan paljon tänä päivänä energiakuluista. Jos me otetaan tämmöinen toimistorakennus, jossa ihmiset tekevät työtä, niin se henkilökustannukset on siellä lähentelee 90%. Jos me sitä kokonaiskulua vähennetään, vaikkapa energiakulua 10% tai vapaa 30%, niin me saadaan vain noin 1% kokonaiskulusta pois. Eli tärkeää huomata, että meidän ei kestä lähteä laput silmillä vain energiatehokkuutta parantaa ja pilata se ihmisten työskentelyympäristö. Koska sehän on se tuottavuuden, niin kun mehän tehdään hirveitä tuhoja sinne sen jälkeen ja kalliita ongelmia. Eli meidän pitää huoli koko ajan, se on, mutta ne ei sulje toisiaan pois, se pitää muistaa myöskin. Eli jos me parannetaan energiatehokkuutta, me voidaan yhtä aikaa parantaa sisäolosuhteita. Ja tämä pitäisi niin kun pitää mielessä. Tässä on muutamia keskeisiä tekijöitä ihan muistiin vaan tästä lämpö- ja sisäolosuhteista. Eli ulkovaippa, tämä seinät, katto, lattia, ikkunat, ovet. Lämmitysjärjestelmä vaikuttaa. Ilmanvaihtojärjestelmä. Automaatiojärjestelmä. Ja ehkä tänä päivänä korostuu tämä automaatiojärjestelmän merkitys, koska jos se on niin kuin pielessä, niin kaikki nämä edelliset on niin kuin sekaisin silloin. Ja sitten on tietenkin se käyttäjien aiheuttama kuormitus, joka riippuu sitä talon käyttötarkoituksesta. Ja ulkosääolosuhteet luonnollisesti vaikuttaa. Pitääkö jäähdyttää vai lämmittää esimerkiksi. Ja lämpöoloja ja sisäilmastoa, niin kuin on täälläkin kuultu, niin niitä koskevia valituksia esiintyy aina, vaikka me tehtäisiin asiat kuinka hyvin, niin koskaan ne ei varmasti täysin jää pois. Eli meidän pitäisi vaan saada nämä osatekijät kuitenkin kohtuullisen hyvää yhteensopivuuteen. Sitten yksi tämmöinen olennainen asia, joka meillä valitettava usein unohtuu edelleen. Eli missä vaiheessa meidän pitäisi vaikuttaa niihin sisäolosuhteiden syntymiseen ja hyvyyteen?
Ja meidän pitäisi vaikuttaa niihin ennen kuin me on sidottu kustannuksia aivan älyttömästi. Ja nyt tällä hetkellä valitettavasti me usein mennään vasta tässä vaiheessa niin. Eli ollaan auttamattomasti myöhässä. Eli meidän pitäisi lähteä täältä tarvesuunnitteluvaiheessa määrittelemään niitä asioita. Silloin meillä ei ole kustannuksia vielä sidottu tiettyihin asioihin ja vaikutusmahdollisuudet on hyvät. Sitten missä vaiheessa rakennusvalvonta, jota itse edustan, niin tulee mukaan tähän. Hyvin useinhan se tulee täällä jossakin suunnitteluvaiheessa, silloin jos me käsitellään vain lupa-asiaa. Mutta entä jos meillä on proaktiivisuutta, mitä me Oulussa on yritetty olla, eli päästä suunnittelun alkuvaiheessa, jopa tarvesuunnittelussa matkaan sinne, niin meidän vaikutusmahdollisuudet olisi erittäin paljon suuremmat. Ja tätä me on viestiä me on yritetty antaa nyt sitten eteenpäin niin kuin Suomessa ja vähän tuota Euroopassakin. Eli pitäisi muistaa se, että kun kustannukset on sidottu 90%, niin vaikutusmahdollisuudet on samalla tuhottu. Ja asiakas, kun hän